Joo, eli tuota noin, niin on pyydetty, tai nyt kukaan pyytänyt, mutta meinasin, että olisin tehnyt tuon My Day tai Q&A tai perseripuli paska haasteen, mutta en ole ehtinyt valmistautua niihin. My Day en ole jaksanut ottaa selvää, että mitä helvettiä kaikkea siinä pitää olla, ja Q&A, niin sen mä voin tehdä sitten joskus myöhemmin, ja toi perseripuli paska haaste, mitä aika monta kertaa on toivottu, niin enpä sitäkään tee. Sori, en ole vähän aikaa tehnyt videoita, olin tuossa vähän muualla. Ja tämä ultimaattinen kuningaskamera oli jäänyt kotiin. Mutta haasteiden sijaan, niin katselkaa vaikka hetken aikaa, kun pesukone pesee. Tai huuhtelee, aivan sama. No niin, joo. Ei mulla muuta. Hei hei!